Joo, minä tähän videon alkuun otan nyt muutama pienemmän kanava. Nostetaan vähän näitä tieltä. Mainostan vähän pienempiä kanavia, mitä on. Ja siinä on ensimmäisenä TechBlog Suomi. Siellä on kaikkea elektroniikkaan liittyviä ja niihin liittyviä arvosteluja. Siihen keskittyvä kanava. Tuo on ihan hyvä. Kannattaa katsoa. Sitten on Jussi 81. Jussihän on Iisalmesta. Sitten on Kalervo. Kalervohan tekee ruokavideoita. Kannattaa katsoa. Sapostahan on Kalervokki. E6363EE. Keijokki on Sapousta, Lapinlahelta. Sitten on 1983 Heksa. Tämä on aika vasta aloittanut kanava kanssa. Semmoisia kanavia nostellaan vähän pieniä, annetaan pienillekin näkyvyyttä. Ja nyt sopii ihan luvan kanssa, jos jolla on nyt YouTube-kanavia on aloittanut tai haluaa omaa kanavaa mainosta, niin siellä kommenttikentässä nyt sop luvan kanssa mainostaa. Semmosia on. Ja otetaan siihen vielä kipparivlog. Kipparivlogki on hauska. Kuvalla on kansan elämätä ja arkisia juttuja. Perjantaita. Lähtekäämään postilla hakke paketti. Paketti, että mitä sinne on tullut. Ja kävin tuossa aikaisemmin järvellä aamulla tuossa. Vähän. No monta, mitä vittuja täällä. Niin on niin kylmä tuul. Piti lähteä pois. Joku 5 astetta oli siellä aamulla pakkas. Tuul on niin saatanan kova, niin pois se on lähdetty. Tää tullut oikein mitään, kun niin kylmä ja kylmästi tuli. Vähän aikaa sinne auto-onkkeen piti jo. Silloin tuli paljon auto-ongelmia, kun ne kirjolohia laittoi vielä tuonne Iisalmessa sinne virtaan, niin siitä niitä narrattua, niin kyllä katti tää varmaan parhaampana kaatena kesästä syksyyn, niin 70 kirjolohta tuli napattua siitä, että siinäkin on vähän samaa systeemi kuin Haaven kanssa, mutta tapsi tehdään ja toista tapsista pikku painolaitetta yhteen tapsiin ja ei kun vaan lohi syötti tahnoa laitetta ja me kautta pohja ja sitten vaan ootan. Lohikalastuksessa vaan siinä tullut paljon pienempi se kolmiharjakoukku, että tuossa Haaven kanssa niin se on 4-6 tai 8. Ei Haavelle tarvii pienkoukku olla. Tuommoisen kävin hakemassa. Kesä on akuille laturi. Siinä näkyy mitä akkuja, mihinkä akulle se kääpi. Aikahan paljon tuossa tuntuu olevan kaikki melkein yllesi. Night Core. Semmonen. Tuulu niin perkeleesti kun tää jokki, et ois kuvaa sitä varmaan kuulunut mitään, mutta tieltä on sitten sisältäpäin kuvattu vähän joki näkyy. On siinä nätit maisemat sitten kesällä. Joki kulukkoo, saatana. Otetaanpa tähän väliin, kun minä tätä videota nyt, eli tommosen tämän päivän videota, niin tuossa, tässä nyt tässä jokipätkässä, mikä minä kuvasin, niin kun minä käännän kameran tänne, niin mikä on tuo tuolla valakkeen tuo? Se on nyt pyssätetty tuohon, niin katsokkepa näiltä videon pyörimme.
Näettekö? Mikä tuo on? Joka tuonne nuin meni piiloon nyt. Onko tuo joku heijastus vai mikä? Minä laitan sen pidä hidastettuna tuohon videoon tähän. Niin. Mikä se on? Kuita! Ei oo siitä kiinni. Mulla on... Mullahan jää nyt semmonen... meekkilaatku, niin... Joku nää kirkkutorilla tavara tämmönen. Se meekkilaatku ei mä nyt tota... kaapas, niin... Siinähän ois varmaan tule... Tule tuo... Lindemannin argumentti. Kindermannille, niin videolla laakku, niin voisi tehdä vaikka meekkilaakku. Mitä se semmonen kuuluu? Ihan omia arvoja. Siinä meillä on vähän puita valmiina. Siinä pienemmin siinä ottaa saanapuut ja siellä on tuohia ja äänekkästi. Nyt on pihahommia vähän tehty, nyt lähdetään sisällä. Hei! No niin, ei sitä nyt! Jää siihen mätyttämään, kuule ove ette. No niin, kumpikin nyt vähän liikettä niveliin. Siinä on nyt lataukset käynnissä. Kahta akkua pystyy yhtä akkua. Hiljaa, kun minä puhun videolla. Aja. Noin. Ei mä entä luule, että minä sille puhuin. No, ne on vähän tuommoisia noin mä. Noin se ollaan noista valaamassa. Sanon, että finish! Akot on valmiita käyttöön. No, minä olen katsottava ensimmäisenä päivitetty versio nyt auto-onnesta. Minä päivitin tätä vähän. Nyt minä olen päivittänyt tuohon kunnon vavaa. Tämä rupesi tämän rimpulaa minua vituuttamaan. Jokuhan sanoikin siitä, että mitenkä tämä vastaisku, kun pitää tehdä niin tämmöisellä rimpulalla vittu, niin no siimostahan se pitäisi vettä, mutta on se mukaan, kun saa sillä suoraan niin sillä ongella veettyä. Tämä lähti vittu ja siinä on nyt kunnon jämäkkä vapaa, millä se on vejettyä sitten ihan sen vastaiskun. Ja tämä on muutenkin huono niin kuin tärppi ilmassa, kun tuuloo pikkusenkin, niin tämä päättää koko ajan näin. Siitä ei saa se erkkikään selve, että milloin sillä on haaki ja milloin ei. Kun siinä on kuitenkin tarkoitus olla vähän kaavempana, ettei pyöriä sinne reijän ympärillä silloin. Silloin kun se siellä pyyttää. Niin tämmösen yksinkertaisen jutun, niin laitan ne muovipussin palanen laitettavan ne tuohon siimman kiinni. Niin se on helppo nähdä kaakkoon nyt tuo punainen väri. Nyt kun se on löysellä siellä ja nyt kun haaki lähtee viemään, niin sehän jäätö kaakko, kun tämä rupeaa häviää sinne mennöön alaspäin, niin silloin tiedät, että nyt. Nyt lähetti. Ja menet sinne avannolle ja nappot vapaasta kiinni ja tärrätät vastaisku. Ja nyt on vähän semmonen päiviteltiin nyt.